6 ja 4 rangaistusminuuttia. Ja Petrell antoi kyllä tuon kärpätottelun jälkeen, jonka IFK hävisi tylysti Oulussa. Aika kovaa raippaa joukkueelleen sanoi, että ei yksinkertaisesti näin ei voi pelata. Oli todella pettynyt ja oli sitä mieltä, että kärpätkään ei mitään erikoista esittänyt, mutta katsotaan, mitä lyö IFK tänään pöytään. Eilen todella hyvä nousu HPK:ta vastaan. Siellä on Antti Heikkilä pudottamassa avauskiekkoa. Ottelun päätuomari, toinen heistä näkyy tuossa, Timo Favorin yhdessä Jouni Saukkosen kanssa jakaa oikeutta. Pasi Nieminen ja Samuli Niskanen linja.